puolustusministeriölle, meidän hallitukselle ja Euroopan neuvostolle ja paheksui Suomen päätöstä ostaa Israelista meripelastuskalustoa. Ja tänään olen lukenut puolustusministeriön vastauksen tähän kirjeeseen. Se oli herättävä minulle, koska siinä kirjeessä sanottiin, että päinvastoin kuin te sanotte, mikään laki ei estä Suomea ostamasta aseita Israelista, koska ne ovat vielä lisäksi kaikkein kustannustehokkainta ja kaikkein parasta. Ja totta, me haluamme, että meidän puolustuksemme on parasta maailmassa. Mikähän minunkin yhteiskunnallisen tietouden tila on, kun minäkin olen ajatellut, tai minä olen elänyt siinä kuplassa, että lopetetaan asekauppa Israelin kanssa. Ja on muitakin maita, joiden kanssa halutaan lopettaa asekauppa. Mutta minä en ole ollut tietoinen, että kaikki meidän lainsäädäntömme sallii sen ja jopa kannustaa tekemään hyviä kauppoja. Kun minä tämän luin, niin ei ollut vaikeaa miettiä, minkä iskulauseen minä kehitän tänne Marsille tullessa. Tässä lukee Stop Arming Israel. Ja täällä oli muitakin puhujia, jotka kiinnittivät tähän huomiota. Siinä puolustusministeriön kansliapäällikön kirjeessä oli, että jos halutaan, että tulee esteitä Israelin kanssa tehtävään asekauppaan, niin se on valtioneuvoston asia. Eli että meidän täytyy kohdistaa aloitteemme ja vaatimuksemme valtioneuvostolle, meidän hallitukselle. Kiitos. Kiitos, Sirkku.